aika suuresta työstä, että olemme saaneet tämän hienon tapahtuman aikaan. Minulla on ilo ja kunnia toivottaa teidät kaikki lämpimästi tervetulleiksi Espoon Kuvataidekoulun valotapahtuman avajaisiin ja mobiilipelin julkistamistilaisuuteen. Olen itse kuvataideopettaja koulutukseltani ja sillä opetushallituksessa, joka on tämmöinen kehittämisvirasto, yksi tämmöinen tehtävä mulla on kehittää tätä taiteen perusopetusta ja nimenomaan visuaalisten taiteiden, kuvataiteen, käsityön ja arkkitehtuurin ja audiovisuaalisen taiteen osalta. On suuri ilo ja kunnia olla kanssanne avaamassa tätä valotapahtumaa ja julkistamassa lahjakkaiden nuorten työn ja oppilaitosten yhteistyön tuloksena syntynyttä mobiilipeliä. Ajatus Tapiola-pelistä syntyi aivan ensimmäisissä kokouksissa. Ideana oli avata nuorille sitä, mitä niistä kaupunkisuunnittelussa ja erityisesti Tapiolan kaltaisen kaupunkisuunnittelussa on kyse. Keskustelussa pohdittiin jonkinnäköistä Afrikan tähden tyyppistä peliä. Mutta kaupunginjohtaja Jukka Mäkelä sanoi, että Espoo on teknologiakaupunki. Tämä kohderyhmä on nuoret. Sen pelin pitää olla mobiilipeli. At Aalto University, and almost a year and a half ago I was asked by my professor at the university to come out and help some of the students here create a game which isn't that easy. Extremely happy with what the result is. I'm very amazed as well. Ohjelmointi on se on ongelmanratkaisua pääasiassa. Joo, ehdottomasti on ollut ongelmanratkaisua. Heti alussa meidän ensimmäinen ongelma oli se, että meillä on aihe Tapiolan puutarhakaupunki tehkää peli. Ja sitten alkoi se suunnitteluprosessi. Ja mä olen enimmäkseen ratkaissut tätä ongelmaa. Tuli tosi paljon ideoita, joista sitten päädyttiin 2. Ja lopulta sitten niistä valittiin tää Tapio-idea. Ja Eero animoi meille hahmon ja siitä lähti kehittämään. Ja meillä oli tärkeää, että me saataisiin kuvattua Tapiolaa eri aikakausina. Me tultiin tähän peliprojektiin mukaan vähän myöhemmässä vaiheessa, kun nämä pelisuunnitteluryhmään kuuluvat henkilöt. Ja he oli siinä vaiheessa, kun me tultiin mukaan, niin he olivat jo suunnitelleet hyvin pitkälle tätä pelin visuaalista designia. Ja heillä oli aika lailla jo selvänä sitä, että mihin he haluavat, että tämä peli, mihin suuntaan se menee. Ja meidän tehtävä olikin sitten sukeltaa heidän tuotoksia ja soveltaa meidän musiikkiteknologian osaamista sitten pelimusiikin muotoon. We got to know about it even later than these two did. These two here, Anne and Joe, they are the main people in this project, and we've all been very much enjoying our this process of making this music.